Äänipäivitys tältä päivältä on 26. päivä 4. Täällä vähän sataa vettä, lunta räntää, niin mä yritin pitää tätä GoPron takakanta kiinni. Eli mun ääntä ei kuulu, mutta tältä täällä nyt näyttää. Ja tämmönen ihan lyhyt päivitys vaan. No niin. Toivottavasti tulee. Noissa lumikasoissa aika kauan kestää ennen kuin ne on sulannut. Kyllä siitä.